Lähdetään niin. Sehän on jatkojen kannalta, niin pitää olla niin täällä. Niin. Nyt mä juoksen tuonne päin vasemmasta takakerralla. Niin, ja se hakee jo tuolla. Niin. Tässä loppuun, niin sitten lähtee tuolla. Joo. Vieläkin niin sellainen tiukkoinen. Se pitää niin heti ton hyppyn jälkeen alkaa käskyttää tänne, että se ei hyppää niin optimaalisessa kohtaa tätä hyppyä. Se tulee tuolta niin puolittain vieläkin niin väärään. Heti eka hyppyn jälkeen yläpäällä kääntyy ja rupeat käskyttää tänne. Sitten mä jalat kiinni. Niin, kun eikö se päällejouksua edes ole noin, kun sä teet näin sen. Ei se koira lue tätä päällejouksua. Ei se käsi ole se juttu, jos se on ilmassa täällä. Tää on se juttu. Rintamassa, mutta teet ne. Jos sulla on niinku selkeästi tää yläkroppa, niin kertoo, että kämmittää. Jalat vie tuonne. Joo, näitä sitä saa niin automaattisesti, että on nyt kelata. Tosi hyvä mennä nyt. Se on päälle jos nyt kun luolut, että se oli heti paljon. Mikä rennattiin äsken tuo hyppy puolella. Mistä? Mä lastan tänne. Jätetään sulle se neuvot. Okei. Niin mistä? Putki. Ja eteen käsky jo putkessa. Joo. Ja teen takaleikkauksen sinne silti. Tähän leulle. Eteen. Yhdistät voimakkaammin vielä se eteen tähän näin. Joo. Kaskuta! Hyvä! Taas kerta vielä. Saadaan sitä levopaikkaa vai? Näin. Nyt saa videokuvaa myös. Nyt saa videokuvaa. Hyvä. Ilman palkkaa sama juttu jatkat. Jatkat siitä. Okei.
Se tulee sitten ei tuu sieltä sillä niin. Ihan näin. Niin, tässä voisi tehdä kuntien sä voit olla näillä. Okei. Saatko paremmin? Okei. Missä? Tuolla? No, tästä ei voi. Meillä on hakea tonne putkeen, se on koira sitten liikkeen, jos niin viimeisesti päästä se niinku, pitäisi heti tästä lähteä niin mä tämän. Et se koira menee tuohon. Joo. Mä tästä, 25. Ei kun 25. 25? No. Ja nyt semmoinen niin kunnon näin. Vuolet vesi ohjusta. Ei päässyt alusta ihan rytmiin, että se omilla tekoja ilman ja tätä kanssa tiputtaa tänne nopeasti. Aikaan se kääntää. Mun on ollut kyllä kielä. Heti kääntää. Otetaan paljon. Hyvää tekemistä ihan. Puuttuu, että sä vaan niinku, tästä on nyt se mennään. Tähän tarvitaan taas niinku hyppyjä. Älä tiukasti. No jatketaan siitä loppuun vielä. No niin, samat laiset tuli siinä alussa, se oli hyvä. Se loppupätkä nyt siitä ihan täysin. Jokainen asia nyt tehdään tänne. Siinä yhtään ei löytää. Mä oon kuunnellut. Käskytä! Hyvä! Kuinka käännä sitä koiraa? Vitsi kun ne sun varpaat ei käy. Joo. Sä menet sivuetäisyydessä, mutta ihan suoraan. Joo. Sun pitää saada ne varpaat. Joo. Ota tästä 23. Ilman takaleikkoa. Okei. Nyt.
tähän meidän vettetään. Hyvä. Todella hyvä. Tänään paremmalla ei ole hyvä, mutta tänään on hyvä kommentti. No niin. Pikkuisia rikkauksia mutta aikaa on ja keskity siihen, että huolehdit jokaisen asian täysin. Ja ilman sitä valmistelua. Uskallat ennakoida, vahvistat se koira yksittäisiin osa-alueiden osaamista vielä koko ajan. Ja sitten yhdistät sitä pikkuhiljaa yhden ratareille. Niin tässäkin nyt tehtiin. Niin. Sitä kautta se menee se homma eteenpäin. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Luke.